No niin, morjesta vaan kaikille, se olisi te. Te täällä taas jälleen kerran uuden videon parissa ja jälleen kerran uuden BioPro-jakson parissa. Jakso numero 2. Viimeksi pelattiin CHL:ssä kärppien kanssa. Ikävä kyllä, pienen simulointivirheen takia me ei päästä pelaamaan seuraavaa kierrosta CHL:ssä, vaan tosiaan viime jakson loppupuolella, kun oltiin voitettu jääkarhut, niin meillä olisi ollut seuraava vastustaja Red Bull München, mutta mulla on jostain syystä, mä en tiedä miten mä onnistuisin tekemään, mutta molempien peliin ohi. Eli 2-1 tappio ja 5-1 tappio, eli yhteensä 7-2 hävittiin simuloiduissa peleissä. Vahingossa simuloiduissa kuitenkin, mutta silti. Joka tarkoittaa sitä, että meillä on edessä enää vaan varaustilaisuus, draft-tilaisuus. Viimeksi kun meidän tuo manageri, mikä onkaan, miksi sitä sanotaan, ei se valmentaja ole, mutta manageri joku semmonen asiantuntija, scoutti on käynyt meille puhumassa, niin meidän sijoitus on ollut numero 1, eli me pitäisi varata ykkösenä. Saava nää, varataanko meitä ykkösenä kuitenkaan. Kuitenkin on pelattu vaan 2 peliä. Mielenkiintoista, jos meidät varataan ykkösenä, että, niinku, että miten näin helposti voi saa ykkösvarauksen tässä pelissä. Onko se vaan sen tämän tarinan mielestä sille, että parempi tässä tarinassa, BioPro:n tarinassa, johon ne on panostunut paljon, on, että sun pelaaja on se ykkösvaraus. Koska yleensä se on ollut vähän sellainen, että vaikeampi jopa saa se ykkösvaraus niin kuin aikaisemmissa NHL:issä. Meidän kokonaisuus on tällä hetkellä 71, kun lähdetään varaustilaisuuteen. Turha meistä liikaa pitkitetään. Luultavasti ei päästä edelleenkään mun lempparijoukkueeseen NHL:ssä, koska se on Nashville Predators ja ne ei tule varaamaan ekojen joukossa, jotenka luultavasti ei päästä sinne. Mutta katsotaan, miten meille käy, minkälainen tämä varaustilaisuus tulee olemaan. Onko se joku videon pätkä, jotakin mielenkiintoista ennen tätä varaustilaisuutta itseään, vai lähteekö se vaan tästä? Rangers varaa ensimmäisenä. Ja me päästiin New York Rangersiin, eli oltiin ykkösvaraus. New York Rangersiin me nähtiin jo viime jakson loppupuolella ne varaus, ketkä varaa missäkin järjestyksessä. New York Rangers varas ekana, ne varas meidät. Me käytiin myös haastattelussa niiden luona ennen viime jakson loppua. Ja myös käytiin LA Kingsin kanssa, mutta Rangers lopulta varas meidät ekana, eli päästä sinne toisen suomalaistähden, eli Kaapo Kakon kanssa, joka valittiin toisena vuosi sitten. January conversation with Ray Ferraro here on the show, and man, that's gotta be a nice moment for the kid getting drafted and hearing his name called. It's better than that, James. It's the realization, really, of a lifelong dream. I mean, since he's a little kid, he's been dreaming about getting drafted into the NHL. Now, the understanding that we've got is that the kid was supposed to be heading down to the rink sometime today to kind of check out the new surroundings. This has got to be like the first day of school, Razor. Guaranteed he would have gone early to go and take a look at the locker room. You walk in there for the first time, you can't believe your lifelong dreams are about to happen. And when you're looking around, I'm assuming, you know, is he thinking the nameplate might be up there? Oh, you're hoping, but, you know, yeah. He's going to learn that those trainers don't miss very often. The jersey's ready. Your name has never looked so good as when it's on top of your stall. But what I remember, James, is the excitement, the nervousness, how scared you were. And then you're like, I'm in an NHL room. I can't believe this. It is the very best of feelings that you can have till you step on the ice the first time. Okei, pieni haastattelu. Toimittaja Dylan Steckel. Tetepa, olet koko varaustilaisuuden ykkösvaraus. Miltä sinusta tuntuu juuri nyt? Mä vähän sanoin, että meidän pitää meidän brändin takia vähän vastaa muutama tähtivastaus, jotenka me varmaan vastataan tähtivastaus tähän. Olen tietysti iloinen, mitä ikinä saankin. Se on varmasti sitä, mitä ansaitsen. Nyt odotamme innolla näkevämme sinut tosi toimissa. Odotatko saasi paljon jääaikaa harjuskaudella? 2 tähtivastausta. Vastaan tämä antaa enemmän tulee johdolle, johdon pitävyyttä enemmän. Vaikutat hyvin luottavaiselta itseesi. Onnea tähän uuteen seikkailuun. Varmasti. En tiedä, voin sanoa vaikka kiitos, mutta okei.
nice opportunity for management and their prized possession, the new shiny draft pick, to kind of have a chance to sit down and get an understanding of where each other kind of sits, what their respective expectations are. You know, I know that a lot of fans are wondering, can he make that jump now? Can he make that jump and be an impact player in the National Hockey League? I think management took him for a reason. There might be that opportunity. I think he's going to get that shot. He's going to get every opportunity to try to make the team this coming year. It's ultimately on the player to ultimately deliver on that, right? So we'll wait and see how things play out. But it certainly sounds like both sides feel very good about this fit based on everything that I've been told. All right, time for a quick break. We're coming back with much more on the other side. Well, there's your latest addition for your trivia question. Who was taken first overall this particular year? And there you have it. The answer is made. And I tell you what, no argument on this side. I think this was the clear-cut choice. This kid checks all the boxes. And look, the term generational talent gets thrown around way. Well, he signed, sealed, and delivered, yes, the entry-level contract, better known technically as the ELC, yeah, you know me, is signed up, and now it's time to find out if he can live up to the hype. I think fans would love to see him make that jump to the opening night roster, management would love to see it, and I know the kid has every intention of trying to crack it too. All right, enjoy it. The honeymoon's almost over because it's time to shine, and we'll find out in camp. All right, still to come here on the show, our conversation. Harjoituskausi lähestyy. Ollaan tehty nyt sopimus Rangersin kanssa 3 vuodeksi. Yksi lisäpiste käytetään syöttämiseen, koska viime viikolla mulla oli muutamien syöttöjen kanssa oli vähän ongelmia, että ne lähti mihin sattuu. Tosiaan me tällä hetkellä simuloidaan seuraavan kauteen. Ollaan menossa elokuussa. Vapaiden pelaajien kiinnitys on tulossa siellä. Meillä ei vielä ole laitettu tänne harjoituspelejä tänne meidän kalenteriin, joten jatketaan vaan simulointia tämän jutun avulla. Toivon mukaan ei simuloi minkään jutun ohi tämän takia, koska viimeksi kävi huonosti. Meillä ei ole 72 kokonaisuus. Ja sieltä tuleekin ensimmäinen harjoitusottelu vastaan. Philadelphia Flyersia vastaan tulee siis tämä peli. Muutaman päivän päässä simuloi harjoitus. Kausi otteluun. Valmentajalla asiaa. Okei, Tepa, kausi on kohta alkamassa, joten meidän on aika keskustella odotuksista ensimmäisen kierroksen varauksellemme. Asia selvä. Toki valmentaja, kerrohan. Joukkueen vastaus tähän. Tiedän, että tähtäät Calder Trophyyn ja se sopii kyllä minulle. No hyvä homma. Haluamme kuitenkin, että myös joukkueella on mahtava kausi, jossa me molemmat kaikki voittavat. Selvä, teen parhaani. Tiedän kyllä, nähdään myöhemmin Tepa. Nähdään myöhemmin valmentaja. Mielenkiintoista nähdä tuo meidän joukkue. Se pitäisi olla Kaapo Kakko, me, suomalaistähtinä. Tietenkin meillä on Panarin, pitäisi olla meidän joukkue. Se nähdäänkö me mistä meidän niin kuin harjoituskauen kentälliset, koska ne ei varmaan tule olemaan se, mitä me kauella pelataan. Mutta aika hyvältä näyttää. Panarin, Chytil ja meidät on laitettu oikeaan laitaan. Mielenkiintoista. Mulla on siis mä valittiin keskushyökkääjäksi mun niinku peruspaikan keskushyökkääjäksi ja sitten vasemman laajan tuoksi niinku toiseksi niinku mahdollisuudeksi, missä mua voi pelata. Koska me pelattiin viime Biaproossa oikeaa laituria, joten mä haluaisin vähän vaihtelua. Näköjään me nyt on silti laitettu oikeaan laitaan Kaapo Kakko meidän alapuolella olevassa ketjussa, Anderson Kader. Hieman on heikkoutta, mutta se on kuitenkin tämä meidän harjoituskauden kokoonpano vaan. Tosiaan ensimmäinen peli on jo täällä, me ollaan simuloitu tähän, eli lähdetään katsoa miten käy Philadelphia Flyersia vastaan. Meillä näillä mukautetuilla asetuksilla. Tästä se lähtee, ei ole tavoitteita, mutta tästä lähtee meidän niin sanottu debyytti. Tämä on vaan harjoitusottelu, mutta silti ensimmäistä kertaa New York Rangers -paidassa. Hi everybody, welcome to New York City and the world's most famous arena. Along with Ray Ferraro, I'm James Cebulski. First exhibition game of the preseason schedule, ready to get going. What do you say if you're a veteran player to a young guy trying to crack a spot? Just go play. You're here for a reason. Don't be something that you're not. And then I'm thinking in my own head, I hope there's not some guy on the other team running all over the place. I'm just trying to get in shape.
Okei, pieni yllätys tuohon kokoonpanoon muutokseen. Kaapo Kähkö yhtäkkiä on meidän maalilla. Meillä on numero 14. Pitää katsoa, saanko me sen muutettua jossakin vaiheessa eri numeroon, mutta toiseksi 14 saa mennään. Tosiaan pieni yllätys meidän maalilta. Kaapo Kähkö siellä tolppien välissä. Pitkä simulointi ja Philadelphia 1-0 johtoon Kovaltsukki. Kovaltsukhan se tietenkin tekee maali. Ja sieltä tulee eka maali. Panarin sen iskee. En ollut tässä mukana mitenkään, koska en ollut aloittajana. Mieninkö sä näästi, kun päästään kauelle, jos me ollaan mukana tässä Rangers-joukkueessa, että jos meitä ei AHL nakata, että mikä paikka me pelataan. No niin, laidasta päästään tuomaan kiekko, ja aika hyväkin saadaan tuo syöttö laitettua sinne. Meillä on näköjään armiakin siellä meidän joukkueessa. Paljon muutoksia siitä kentällisestä, mitä me katsottiin aikaisemmin. No niin, hyvä hyökkäys tulossa. Saa se pelattuakin Panarinille, mutta Panarinin laukaus ei ihan riitä maaliin. Saa veto, Panarin yrittää ohjata, mutta ei onnistu. Kuitenkin Panarin rikotaan, meillä on tuossa ylivoima. Ensimmäinen erä loppu siihen. 1-1 tilanteessa, meillä vähän enemmän laukauksia. Toistaiseksi ainakin. Katsotaan miten jatkuu. Toisessa erässä. Rännikiekko. Jaha, eka tappelu heti Kovaltsukin kanssa, no niin. Mä mietin, että jos mä menen taklaan, niin tulee liian älyttömän kova taklaus, tai niinku liian kova taklaus. Mutta en mä ajattel, että tappelu syntyisi kuitenkaan jäähyä, mä enemmän ootin tästä. Mutta Kovaltsukin halusi haastaa ja sai turpaa. Ei ihan niinku miten mä ajattelin, että tää mun Rangers-debyytti menis. Kyynärpää taklaus, että tuli se mun jäähy, mielenkiintoista. Elikkä 7 minuuttia myös vissiin yhteensä oli siellä jäähypenkillä. Philadelphia johtaa 2-1. Mä vähän olin pihalla hetken aikaa, mitä täällä tapahtuu, koska mun pelaaja tuli jäädä, se oli ihan kuoleman väsynyt ja mä en huomannut kuka Philadelphia on tehnyt maali, enkä tiedä missä vaiheessa se maali on tehty. Tää on hyvin sekava peli ollut. Koko ajan on jäähyjä ja koko ajan jotakin täällä tapahtuu. Siihen loppuu toinen erä. Koitetaan keskittyä vähän enemmän tähän kolmanteen erään. Ne johtaa laukauksessa nyt menivät johtoon 23-16. Johtavat myös peliä 2-1. No niin, valmiina täällä asiaa. No niin, sano jotakin järkevää tähän väliin. Meillä ei ole ollut pitkäkestoista paineistusta. Haluan sinun muuttaman asian. Voin tehdä sen, valmentaja. Käännän pelin hallinnan meille. Okei, pitäisi saada joku pyöritys tonne, vähän painostusta tonne niiden päähän. Nyt! Sieltä se tulee! Selostus jäi taas ennen maalia vähän. Blue shirts, hey! Not bad for jotakin ja tepa. Kuitenkin sieltä rebound putos meille ja saa rystyleenä kattoa se Blackwoodin maaliin. Ja pelitasoihin. Taisi olla Panarinin veto, josta sitten tuo rebound tuli meille. Well, it's the rookie. It's caught my eye really all game long how he's played. He's been energetic. He's been on the puck. He gets a tap here from the coach and that tap is you've done the... Hyvää työtä. Tuo auttaa meitä saamaan voiton. Jee, me pidettiin lupaus. Wuhuu, en minäkään valmentaja. Ei, mitä? Siinä ei ollut taaskaan järkeä, mitä mä vastasin sille.
No niin, peli on tasoissa ja ollaan vasta kolmannen erän alussa, eli vielä on hyvin aikaa voittaa tää peli. Kovaltsukin kanssa uusinta. Taikas mun kaveri siihen sen verran kovasti, niin päätti, että nyt lähetään Kovaltsukin. Ei tää Kovaltsukin ainakaan ole hyvä tappelemaan, se on varmaa, mutta ihan hyvin se on pelannut tuolla, haastanut meidän puolustusta koko peliajan. Mutta kahdessa se on ottanut multa turpaa ja vähän liikaa on ehkä tuolla rangaistusaitiossa on valmentajankin mielestä, mutta se eli meidän kaveri siihen aika lailla päähän tuo taklaus ainakin mitä itse katsoi. En tiedä, tuliko sitten niille joku jää. Mulla ei mene hyvin näköjään, vaikka mä voitin ton tappelun. Mä en tiedä, mikä logiikka tuossakin on taas. Joka lääkäri tutkivassa saamasi vammaa. Toivomme sinun palaamaan illan otteluun. No toivotaan, että mä pystyn palaamaan. Tosiaan sivulla jää. Katsotaan, tuliko Kovaltsukille. Ei tullut Kovaltsukille. Tuli pelkästään vitonen siitä. Ja nyt sitä näytetään just sitä, että olisiko sitä pitänyt tulla jäähy. Mutta se oli vaan se vitonen siitä tappelusta, joka Kovaltsukille tuli. Kuitenkin saatiin maali. Ja tosiaan varsinainen se ajan loppu oli siinä. Mä oon ilmeisesti loukkaantunut. Vai oliko se... Joo, mä ilmeisesti olen loukkaantunut, koska mä en päässyt enää pelaamaan tuossa ollenkaan. Uhrauduit joukkueen puolesta. Anna lääketiimin arvioida vammasi. Totesi se ei ole niin paha kuin miltä se näyttää. No se tuli vaan sitä tappelusta, jotenka ei se varmaan joku... Totesi nenä murtunut vaan jotakin. En minä tiedä kuinka paha se voi olla, mutta... Kuitenkin, jatkoajalle mennään. Katsotaan miten käy. Tosiaan en pysty palaamaan enää peliin, mutta simulla jää. Katsotaan pystyykö jatkoajalla voittaa Philadelphia Flyers. Ei pystytä. Eli meneekö se suoraan sitten rankkareille vaan? Ilmeisesti. Katsotaan miten rankkareilla käy. Zero, ensimmäinen vetäjä niiltä. Kaapo Kähkönen hoitaa sen. Meidän vetäjänä Panarin ensimmäisenä siellä. No niin, näytäpä sille Panarin, miten niitä maaleja tehdään. Ei näytä, Blackwood torjuu. Kovaltsuk vetämässä niillä. Ärsyttää nää Kovaltsukia tuolla, kun itse loukkaantui siinä tappelussa, vaikka mä voitin sen tappelun aika selkeästi. Mutta hei, Kaapo Kähkönen pitää maalin puhtaana. No niin, D'Angelo ei saa tehtyä myöskään hän. Eli edelleen nolla taululla. Konecki niille. Tai Konecki, en mene, että sanotaan näitä nimiä. Ei tee hänkään, eli nyt olisi meidän vetäjällä mahdollisuus ratkaista peli. Armia tulee sinne. Ja tekee! Hyvä Joel Armia. Suomalainen ratkaisee tämän pelin. Vaikka loukkaannuttiinkin, niin ollaan täällä esityssä. Kaapo Kähkönen ykköstähtinä ansaitusti Panarin 1-1. Toisena tähtenä me kolmantena tähtenä yhdellä maalilla. Tasoitusmaali, eli tärkeä maali meille. Panarin tietenkin sai se syöttöpisteen siihen maaliin. Lopulta niillä oli vain 2 laukasta enemmän kuin meillä, mutta ikävä kyllä loukkaantuminen heti ensimmäisessä harjoitusottelussa. Saapa nähdä, miten se käy. Wow, is all I can say about what I saw. In a very small sample size, I get that, but if that's what we're going to see from this youngster in his first preseason game, to look that comfortable, to look that noticeable out there, sign me up. This could be the sign of things to come. Very excited after seeing that performance. What say you? Phone lines are hopping already, and we'll get to those phone calls. Tosissaan loukkaannuttiin, mutta näyttää olevan kuitenkin aika hyvässä kunnossa vielä tuossa. Meillä on vissiin joku haastattelu kuitenkin vielä pelin jälkeinen. Tetepa, ensimmäinen harjoituskauden peli on ohi. Ja pistit melkoisen esityksen pystyyn. Miltä kaukalossa tuntui tänään? Tähtivastaus on mun mielestä järkevämpi niistä vaihtoehdoista, mitä mulle annettiin. Uskoitko, että sinulla on mahdollisuus päästä lopullisesti New York Rangers kokoonpanoon? Ei ollut kuin yksi vaihtoehto, vaan vastaa siihen. Kiitos tästä haastattelusta. Brändi kasvaa, mutta ei tule onneksi miinusta joukkueeseen tai johtoon. Seuraava harjoituspeli tulee olemaan Pittsburgh Penguinsia vastaan. Tosiaan se on nyt seuraavana tässä vuorossa. Mutta esimerkiksi ei katsota, kun me ollaan kuvattu, koska varmaan pelataan ainakin tämä. Me kyllä voitaisiin simuloida joku näistä harjoituspeleistä. Mutta
ei ole ihan kuvattu vielä tarpeeksi. Joten me voitaisiin teoriassa simuloida muutama harjoituspeli. Ja vielä pelata sitten ensi jakson alussa muutama harjoituspeli. Kenties. Se on kuitenkin ollut tätä tarinapuolta. Ei niin paljon kuin ekassa jaksossa, mutta kuitenkin jonkun verran. Enkä mä halua tästä yhtä pitkää jaksoa kuin se eka jakso oli. Tosiaan meidän kentälliset seuraavan peli olisi tässä. Eli hyökkäyksessä nyt ei isompaa muutosta siellä ole. Ikävä kyllä meidät on edelleenkin laitettu tänne oikeaan laitaan. Mutta maalivahdit tosiaan on Kaapo Kähkönen ja Malcolm Subban. Mä kiinnostaa, että pystynkö mä... mitä kaikkea mä pystyn tekemään täällä. Harjoittelu, taitavuus, merkkipaalu. Mitä tämä on? Aivan, okei. Stanley Cup-voitot, palkinnot, ennätykset, All-Stars-ottelun valinnat. Päästikö sä pelaamaan All-Stars-ottelut? Vai onko se vaan sanonut, että hei, sut on valittu All-Stars-otteluun, jee. Ja se mulla jää vaan ohi. Toivottavasti siihenkin on panostettu. Konferenssivoitot, hattutemput, maalit, syötyt pisteet, ensimmäinen piste, ensimmäinen maali. Paljon kaikkea mielenkiintoista täällä kyllä on. Mä mietin, että pystyn mä käymään valmentajalle puhumassa vaikka tuosta mun pelinumerosta tai semmosista asioista. Tosiaan me voidaan simuloida tämä Pittsburgh harjoituspeli. Meillä on kuitenkin vielä sen jälkeen New York Islanders, Columbus Blue Jackets, Washington Capitals, Devils, Carolina. Eli me voitaisiin simuloida kaksi näistä, eli kaksi seuraavaa harjoituspeliä. Ja ensi jaksossa vaikka simuloida Blue Jackets, pelata Washington, simuloida Devils ja pelata vaikka vielä Carolina-peli. Että päästään sinne niin kuin kauan alkuun kuitenkin pikkuhiljaa. Ei käytä liikaa aikaa tässä preseasonissa. Mulla oli tarkoitus kuitenkin se, että niin kuin se CHL olisi vienyt kaksi jaksoa. Mutta se ei vie, koska mä simuloin vain se yhden yli tai ohi sen yhden ottelusarjan kokonaan. Katsotaan ihan boostinen siellä. Mielenkiintoista. 3-0 Pittsburgh Penguinsille, 5-0 Pittsburgh Penguinsille ja lopulta 6-0. Kovasti turpaa sieltä. Now, in the meantime, we bring it back closer to this team here at home and I've had a lot of people messaging me, what do I think of the kid's chances making the team? I like him. Right now, I've got him penciled in on my opening night roster. I look at the way he's played. He's looked comfortable. He's probably been one of the stronger players so far in camp. And, you know, there's a lot of expectations on this kid to make that jump. A lot of fans, management hopes he can make that jump. And right now, he's living up to all that hype. What say you? Let's check in on what some people are saying here on the text line. I got... Okay, valmentaja sanoo, hyvin menee ja älä stressaa liikaa. Se on hyvä homma. Se on hyvä homma. Olisi voinut vaikka kysyä sitä sun pelinumerosta, mutta huolehditään siitä sitten, kun se itse kausi alkaa, että mikä meidän numero on. Tosiaan, simuloidaan vielä tää Islanders-peli. Me saadaan myös taitopuuhun yksi piste. Mikä tää on? Harhauttaminen kiekohallinta. Se voisi olla myös aika tärkeä. Mä yritän mahdollisimman tasaisesti päivitellä kaikkea. Tähän jaksoon vaan ikään kyllä yksi pelattu peli. Ensimmäinen erä, 1-1. Toinen erä, 3-2 niille. Ja lopulta peli päättyy vasta jatkoajalla tai rankkareilla, koska Panarin tekee 3-3. Jatkoajan jälkeen me voitetaan 4-3. Lindgren tekee meidän maalin. 3 tähteä on kaikki josta sitä niiltä. En tiedä, mitä järkeä tuossa oli. Ihan huviksi haluan katsoa, saanko mä pistettä tästä pelistä. Tepalle 0 pistettä ja -1. Plus-minus-tilastoihin. Ikävä homma, ikävä homma. Mutta tosiaan ensi jakso aloitetaan Columbus Blue Jackets-pelin simuloinnilla luultaimmin, ja sitten pelataan pari peliä, ja päästään sinne kauan alkuun. Valmentajan palaute on toistaiseksi hyvin positiivista. Palkkaedut, täällä pystyy ostamaan vähän kaikenlaista autoa, polkupyörää. Mulla ei riitä näköjään rahat edes polkupyörään. Saatikaan mihinkään tämmöiseen purjeveneeseen. Mielenkiintoista olla vaikka mitä. En tiedä, onko näistä miten paljon hyötyä. Tietenkin noita someseuraajia ja joukkuetoverien pitävyyttä ja semmoisen näköinen sitä saa ainakin. En tiedä, onko näissä muuten niin kuin... Tässä saa vaikka erikoispiste, jos tämä hankkii. Voi tehdä lahjoituksia erilaisille hyväntekeväisyysjutuille. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Mutta meidän ei rahat edelleenkään riitä todellakaan mihinkään noista. Jotenka ei huolehdita niistä todennäköisesti. Tuossa on myös tommonen joku... juttu, mikä ylitää hyppää
tota, niin kuin mun yläpuolella. Tai en tiedä, onko mä laittanut facecamin eri paikkaan tässä äyksessä, mä en ihan varma. Mut kuitenkin tossa on tommonen niin kuin, oman pelaajan ja oman joukkojen välissä tommonen niin kuin puhekuplahomma. Mä en tiedä, pystyisikö siinä niin kuin käydä juttelemassa eri tyypeille, jos se olisi niin kuin avoinna. Mut tällä hetkellä siihen ei pysty tekemään mitään. Jotenka, jätetään jakso tähän. Toivottavasti tää oli hyvä jakso, mä en oikein osaa sanoa vielä tässä vaiheessa, koska se peli, mikä me pelattiin, ei ollut mikään paras, mutta siellä oli muutamia tärkeitä kohtia, kaksi tappelua Kovaltsukin kanssa, koska ekaksikin Mäkönin taklasi niiden pelaajaa, ja Kovaltsuk suuttui siitä, sitten Kovaltsuk ajeli päähän meidän pelaajaa ilman, että se sai sitä jäähyä, ja mä suutuin siitä, jotenka muutama tappelu Kovaltsukin kanssa. Tehtiin myös eka maali Rangers-pajassa, vaikka se olikin vielä harjoituskauvella, ja mielenkiintoista nähdä, mihin tää... Miten tämä jatkuu, tämä meidän harjoituskausi, koska simuloissa pelissä meillä on mennyt aika huonosti pelaajana, ei ole tehty niinku pisteitä ollenkaan, ja hävittiin Pittsburghille aika kovasti, eli simuloittavia pelejä, yksi ainakin, tai kaksi ehkä ensi jakson alussa, ja sitten pari pelataan myös harjoituskaudella. Yritetään päästä tähän meidän Rangers kokoonpanoon, kun NHL-kausi alkaa. Meidän reitingi on tällä hetkellä 73, yksi maali tehtynä kolmessa pelissä. Katsotaan, miten käy ensi jaksossa. Jos piditte tästä videosta, jättäkää tykkäystä. Jättäkää myös alas kommentti, jos jotakin asiaa. Ja pistäkää kanavan tilaukseen. Tilatkaa myös mun kakkoskanava. Linkit kuvauksessa ja ruudulla. Ruudulla on myös kaksi videota. Toinen on tältä kanavalta ja toinen on mun kakkoskanavalta. Käykää katsomassa ne, jos teillä on vielä niitä nähneet. Mutta ei mulla muuta. Se on sitten vaan ensi videoon. Heipä, hei!